Kas näin, olen ilmeisesti live-tilassa. Ja tää on mun ihka ensimmäinen Facebook-live ikinä. Ja oli pieniä teknisiä, ei ongelmia, mutta pientä opettelua tähän koko hommaan. Ja katsotaan nyt, että miten tää toimii. Tuleeko tänne livenä yleisöä vai? Joo, mulla on tässä ruudulla todella paljon kaikkea Facebookin asioita, jotka yritän saada pois tieltä. Okei. Okei. Täällä ollaan. Ihanaa, joku on täällä. Joo, eli mun kommentit on tossa, mun video on tossa. Noniin. Me aloitellaan tätä webinaaria sieltä. Sitten liittyvät ihmiset mukaan joko livenä myöhemmin tai sitten nauhoitteen kautta. Luulen, että tää on nyt suhteellisen selvä, että miten tää toimii. Elikkä ihanaa, kun olette täällä kaikki ryhmässä sekä livenä että nauhoitteelta. Ja ihanaa, kun kaikki muutkin olette täällä ilmoittautuneet, jotka myöhemmin sitten katselette nauhoitetta. Elikkä webinaari, joka käsittelee naisen kukoistusta, kehollisuuden, sensuaalisuuden, tantran kautta. Kuuluu ja näkyy. Mahtavaa. Tervetuloa. Nythän mä ymmärsin, että tuolla näen katsojamäärän ja kommentit tuolla. Yes. Tervetuloa. Todellakin ensimmäinen Facebook-live. Aina kun tulee uusi tämmönen niin sanottu aluevaltaus, niin joutuu vähän totuttelemaan ja harjoittelemaan uutta asiaa. Mä esittelen ensin itseni. Elikkä mä olen Essi. Tervetuloa kaikki. Mä oon tantrinen kehollisuusvalmentaja, mä oon joogaopettaja, hengitysohjaaja sekä Master Life Coach. Ja mä oon opettanut, ohjannut ja valmentanut naisia lähes 6 vuotta. Mun oma matka alkoi joogan kautta vuonna 2010. Ja sen jälkeen mä oon kouluttautunut Intiassa joogaohjaajaksi 6 vuotta sitten ja mä aloitin mun jooga- ja kehollisuusohjausmatkan Balin lähellä pienellä saarella Indonesiassa, jonka jälkeen mä sitten kouluttauduin valmentajaksi ja tantriseksi ohjaajaksi. Ja perustin oman yrityksen tänne Suomeen sitten korona-aikaan, kun tuli online-yritykset ja Zoomit ja kaikki muut hyvin tunnetuksi ja suosituksi, niin silloin tulin tähän online-maailmaan. Ihanaa, kun olette täällä tutkimassa kehollisuuden, sensuaalisuuden, feminiinienergian maailmaa mun kanssa, kurkkaamaan vähän pinnan alle, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Asetetaan ensimmäiseksi pienet perustukset maahan. Eli haluan tarjota ensin suht selkeän ymmärryksen siitä, mitä nämä asiat ylipäätään on, mistä me tänään keskustellaan ja minkä takia ne on tärkeitä, etenkin nykymaailmassa, naisille ja henkiselle kasvulle, voimaantumiselle,
omalle mielen rauhalle ja läsnäololle ja luovuudelle ja oikeastaan ihan kaikelle. Eli te, jotka olette livenä paikalla, niin heittäkää kommenttia chatissa. Mä pidän huolta, että mä näen sen tässä koko ajan, jos tulee jotain kommentoitavaa tai kysyttävää. Ihanaa, kun ootte täällä. Me tehdään tänään myös harjoituksia, joten sitä varten voitte ehkä varmistaa, että sulla on semmoinen rauhallinen tila siinä. Ehkä ei hirveästi häiriöitä, että sä pystyt sulkemaan myöhemmin, kun tehdään harjoitusta, niin sulkemaan sun silmät ja olemaan omassa rauhassa, sun omassa tilassa. Puhutaan feminiinienergiasta vähän ja ensin mä haluan painottaa sitä, että en puhu millään lailla mistään, mikä liittyy sukupuoleen, vaan puhun universaalista energiasta, joka on meissä kaikissa sukupuolesta riippumatta. Shakti-energiasta tantrisesti sanottuna. Feminiinienergia on Shakti-energiaa, joka on todella puhdas, voimakas, luova energia. Se voi olla hyvin kaoottinen ja tuhoava ja samaan aikaan rauhallinen ja uutta synnyttävä energia. Se on se voima, joka varmistaa ikään kuin elämän jatkuvuuden ja syklisyyden. Sitä, että se varmistaa sen, että luonto on luonto. Ja se on niin sanottu pyhä feminiini, joka asuu ihan kaikessa ja kaikissa. Samalla lailla kun luonto kulkee sykleissä ja se on joka päivä erilainen, niin samalla lailla myös sinä, sun kehossa, on joka päivä erilainen. Ja mä tykkään verrata todella paljon meidän kehoja ja meidän omaa syklisyyttä sekä fyysisesti että tunteellisesti. Mä tykkään verrata sitä todella paljon luontoon, etenkin täällä pohjoisessa. Yhtenä päivänä se voi olla rauhallinen ja aurinkoinen ja tyyni. Yhtenä päivänä se voi olla intohimoisen polttava. Ja toisena päivänä se voi olla semmoinen, että se haluaa vetäytyä horrokseen. Yhtenä päivänä se on raivoava myrskyisä. Ja toisena päivänä tässä aivan täysin vastakohta. Ja me ollaan yhtä sen kanssa, niiden samojen syklien, niiden samojen säätilojen kanssa. Meidän omissa kehoissa ja meidän omissa tunteissa. Ja mä uskon, että kun me ymmärretään, että me ollaan yhtä niin kuin maan ja luonnon energioiden kanssa ja samat energiat kulkee myös meidän läpi, me voidaan olla myös tietyllä tavalla myötätuntoisempia omaa itseä kohtaan. Ja koko ajan enemmän ja enemmän naisia ja ihmisiä yleensäkin tässä yhteiskunnassa, tässä maailmassa. Me aletaan ymmärtää enemmän ja enemmän sitä epätasapainotilaa, mikä on meidän kulttuurissa, meidän suoritusyhteiskunnassa. Valitettavan moni joutuu käymään läpi työuupumusta ennen kuin tulee aika hidastaa ja ennen kuin se keho, mieli, sielu pakottaa sen pysähtymisen ja liian moni ajaa itsensä loppuun ennen kuin ymmärtää, miten tarpeellista on oikeasti palautua. Ja aika, jota me eletään, vaatii semmoista hypermaskuliinista suorittamista, lineaarista tekemistä, kehittymistä, kehittämistä ja jatkuvaa tekemistä. Ja suurin osa ihmisistä ja maailmasta elää siinä. Ja se on maskuliinienergiaa ja nimenomaan semmoista haavoittunutta maskuliinienergiaa, joita arvostetaan yhteiskunnassa. Että mitä enemmän sä teet, mitä enemmän sä saat aikaiseksi. Me kaikki tiedetään tavalla tai toisella tämä konsepti. Se, että pyritään eteenpäin ja pyritään kasvamaan, pyritään kehittymään ja halutaan enemmän, paremmin, tehokkaammin ja nopeammin.
Me ei puhuta siitä tänään sen enempää. Puhutaan feminiinienergiasta. Ja se energia löytyy, kun me mennään sisäänpäin ja alaspäin kohti meidän omaa juurta. Eli jos maskuliinienergia, se tekemisen energia on lineaarinen, liikkuu suorasti, että mennään eteenpäin, niin feminiinienergia on, kun me käännytään sisäänpäin ja tullaan meidän kehoon. Ja kun me aletaan löytää sitä meidän feminiinistä olemusta, feminiinistä energiaa, kun me aletaan löytää olemista, tullaan takaisin meidän kehoon, niin mä uskon, että myös se maskuliinienergia siellä saa eheytyä, kun me tuodaan se meidän unohdettu puoli keholliselle tasolle. Ja yhä useampi, musta on ihanaa, miten yhä useampi meistä arvostaa hidastamista ja palautumista ja läsnäoloa ja pehmeämpiä arvoja ja kaiken näiden asioiden tärkeyttä. Mutta samaan aikaan tuolta jostain ulkopuolelta meitä vedetään koko ajan takaisin semmoiseen kiirekulttuuriin ja suorittamiseen. Moni ei osaa hengähtää ennen kuin kaikki to-do-listan kohdat on saatu ruksittua pois. Monella on tunne, että me halutaan kontrolloida meidän elämää, halutaan kontrolloida lopputuloksia, halutaan kontrolloida itseämme, jopa muita ihmisiä. Ja kun me halutaan kokeilla toisenlaista lähestymistapaa, niin kehollisuus tulee todella tärkeäksi. Se, että me osataan hidastaa, että me osataan aistia meidän kehoa, me osataan aistia meidän tuntemuksia, seurata meidän vaistoja ja että me osataan antaa itsellemme sitä, mitä me tarvitaan kunakin hetkenä. Jos me ei osata aistia meidän kehoa, niin meiltä jää todella paljon huomaamatta sellaisia pieniä viestejä, mitä siellä on. Pieniä viestejä meidän keholta, meidän sielulta, meidän intuitiolta, jotka ohjaisi meitä eteenpäin elämässä. Ja mä oon sitä mieltä, että yksi parhaista väylistä kehoon on ehdottomasti sensuaalisuus. Ja sensuaalisuus on sitä, että me herätään täysin meidän omille aisteille. Että me ollaan läsnä meidän kehossa. Ja me koetaan elämää meidän aistien kautta. Se auttaa meitä olemaan läsnä tässä hetkessä ihan sama mitä on tekeillä. Mutta se auttaa meitä kokemaan rikkautta elämässä. Se auttaa meitä kuuntelemaan meidän tarpeita paremmin. Se auttaa meitä aistimaan paremmin sitä, mitä me tarvitaan, jotta me voida hyvin ja jotta me osataan kuunnella sitä, mitä meidän keho, meidän koko systeemi todellakin tarvitsee. Feminiini energia, kehollisuus ja sensuaalisuus on niitä avaimia, jotka voi hyvinkin avata oven semmoiseen sisäiseen voimaan ja terveeseen itserakkauteen ja todella syvään kontaktiin sekä meidän itsemme että muiden kanssa. Ja mä uskon täysin, että me voidaan kokea elämää täydemmin ja autenttisemmin ja me voidaan pitää itsestämme parempaa huolta, kun me lähdetään harjoittelemaan sensuaalisuutta ja kokemaan meidän kehoa täysillä. Kehollisuus on siis tärkeää, kun me matkataan kohti sensuaalisuutta ja kun me halutaan kokea jopa enemmän nautintoa elämässä. Ja kun mä puhun nautinnosta elämässä, niin mä en puhu ainoastaan, en tiedä, sensuroiko Facebook mua, jos mä sanon seksuaalisesta nautinnosta. Toivottavasti ei. Mä en puhu ainoastaan yhdenlaisesta nautinnosta, mä puhun kaikesta, siitä mitä me voidaan tuntea, kun me ollaan todella läsnä. Ja sensuaalisuus ja nautinto, ne ei ole pelkkiä
tunteellisia kokemuksia, vaan ne on kokemuksia, jotka on todella syvästi juurtuneena meidän kehoon. Ja meidän on kyettävä olemaan läsnä meidän kehossa, jotta me voidaan täysillä kokea ja tuntea sitä, mitä on läsnä. Eli jotta me voidaan nauttia täysillä, meidän on osattava olla läsnä. Ja nautinnon ei aina tarvitse olla mitään järisyttävän suurta. Sen ei tarvitse olla jotain spesiaalia, vaan se löytyy pienistä hetkistä joka ikinen päivä. Eli meidän ei tarvitse pyrkiä mihinkään elämän huippuhetkiin jatkuvasti, jotta me voidaan kokea nautintoa ja iloa. Meidän ei myöskään tarvitse ottaa kynsin ja hampain kiinni siitä nautinnosta ja ilosta, jota meille joskus tulee. Ja me voidaan läsnäolon ja kehollisuuden ja sensuaalisuuden kautta opettaa meille itsellemme, meidän koko systeemille, että se nautinto on koettavissa ihan koska tahansa, kun me ollaan läsnä meidän kehossa. Eli kehollisuus on läsnäoloa kehossa ja aisteissa sen sijaan, että me elettäisiin jatkuvasti meidän ajattelevan mielen kautta. Ja se on sitä, että me tunnetaan ja aistetaan meidän kehon kautta. Se auttaa meitä käsittelemään meidän tunteita ja se auttaa meitä kasvattamaan meidän tunnekapasiteettia, sitä miten me pystytään olla meidän tunteiden kanssa. Sekä niiden mukavien tunteiden että niiden tunteiden kanssa, jotka ei välttämättä ole ihan niin mukavia. Ja mä uskallan väittää, että se vähentää stressiä ja kehollisuus ennen kaikkea auttaa kokemaan nautintoa ja ihanuutta. Samaan aikaan, kun meidän kapasiteetti kasvaa olla hankalien tunteiden kanssa, niin se kasvaa myös sillä lailla, että me pystytään olemaan kaiken sen ihanan kanssa. Me pystytään näkemään enemmän niitä ihania asioita, pystytään tuntemaan enemmän nautintoa. Ja me lähdetään pieneen harjoitukseen. Elikkä siellä, missä sä oot, niin mä kutsun sut ottamaan mukavan asennon. Sä voit tehdä tämän istuen tai maaten. Ja ota muutama syvä hengitys ulos ja sisään. Sä voit pyöräyttää hartioita taakse, jos sä istut. Ja pyri löytämään mukava asento. Sulje sun silmät, jos se tuntuu hyvältä. Jos tänään tuntuu siltä, että sä et halua laittaa silmiä kiinni, niin kohdista sun katsetta alaviistoon ja valitse sieltä joku yksi pieni piste, mihin sä keskität sun katseen. Jos et vielä ottanut mukavaa asentoa, niin varmista nyt, että sun asento on sellainen, että sä voit siinä istua jonkun aikaa. Ja jos et vielä ottanut syviä hengityksiä, niin täytä sun keuhkot ilmalla, ota syvin henkäys, minkä sä oot tänään ottanut. Ja päästä suun kautta ulos. Kiinnitä huomiota nyt sun kehoon. Aluksi kiinnittämällä huomiota mihin osiin sun kehoista, jotka osuu lattiaan tai tuoliin. Mikä tahansa se alusta onkaan, millä sä tällä hetkellä oot.
Tunne sun vaatteet sun ihoa vasten, sun vaatteiden kosketus sun keholla. Kuvittele nyt, että sä pystyt tuntemaan painovoiman. Annat sen painovoiman vetää sua vähän alaspäin kohti maata. Ja samalla kun painovoima vetää sua alaspäin kohti maata, niin sun lihakset alkaa rentoutua. Sun kasvojen lihakset. Tunnustele lihaksia sun kasvojen ympärillä, kasvoissa. Ja seuraavalla uloshengityksellä päästä ne ihan rennoiksi. Sun kaula ja niska, hartiat rentoutuu. Kädet ja käsivarret, sormet ja sormenpäät, rintakehä, selkä koko selkärangan pituudelta. Ja vatsa saa rentoutua ja vähän pullahtaa ulospäin. Vie huomio sun lantion pohjaan. Ja seuraavalla uloshengityksellä päästä lantion pohja rennoksi. Päästä pakarat rennoksi. Päästä reidet, sääret, nilkat, jalkaterät, varpaat. Kaikki rennoksi, lämpimäksi. Tunne, miten maa kannattelee sua, sun kehoa. Ja sun keho hengittää ikään kuin itsestään. Ja hengitys on aina tässä hetkessä. Kun sä tuot huomion hengitykseen, sä tulet välittömästi hetkeen. Sä tulet välittömästi sun kehoon läsnä olevaksi. Älä muuta sun hengitystä millään lailla. Tuu vaan tietoiseksi siitä, että sun keho tällä hetkellä hengittää. Hengitys on shakti-energiaa. Samaten ilma, jota me hengitetään, on shakti-energiaa. Sä voit tuntea, kuinka se energia tulee sun kehoon. Tunne, kuinka se kiertää sun kehossa ja tunne, kuinka se poistuu. Ja palaa aina uudelleen. Hengityssykli toisensa jälkeen. Sä voit visualisoida tämän energian. Miltä se sulle näyttää? Miltä se näyttää, kun se tulee sierainten kautta keuhkoihin, leviää energiana koko kehoon. Ehkä se on kultaista ja kimmeltävää energiaa. Ehkä
Ehkä se on valkoista ja soljuvaa. Minkä väristä se on sulle? Minkälainen koostumus sillä on just sulle? Tarkkaile pienen hetki. Sisäänhengityksellä energia tulee kehoon. Uloshengityksellä se poistuu ja tulee aina takaisin. Siihen sä voit luottaa. Uloshengityksen jälkeen tulee aina sisäänhengitys. Tunnetko sä sun oman sydämen lyönnin? Anna sun tietoisuuden kiertää sun kehoa. Voitko sä tuntea energian kihelmöintiä jossain sormenpäissä tai polvissa tai rintakehässä, nenän päässä? Nosta seuraavaksi sun kädet sun kasvoille, sormenpäät hellästi kasvojen päälle ja hiljaa pienellä, kevyellä kosketuksella sivele sun omia kasvoja. Tunne sun oma kosketus. Keskitä sun koko tietoisuus, kaikki aistit siihen, että sä tunnet sun oman kosketuksen. Tunne kevyt sively, kevyt kutitus. Kuinka täysillä sä voit keskittyä tähän? Sä voit sivellä sun omaa kaulaa, sun omaa niskaa, rintakehää ja käsivarsia. Ehkä joku kohta kaipaa pientä puristusta tai painelua. Aisti, että mitä sä voit antaa itsellesi tässä hetkessä. Minkälainen liike tuntuisi susta just hyvältä tällä hetkellä? Onko joku venytys, haukottelu tai selänkierto tai syvä uloshengitys, joka tuntuisi erityisen nautinnolliselta tässä ja nyt? Aisti vielä pieni hetki, että miten sä voit lisätä nautinnon tunnetta ja kokemusta tällä hetkellä edes 1%. Kun susta tuntuu valmiilta, ota vielä syvä sisäänhengitys. Vapauta uloshengitys suun kautta.
Ja omaan tahtiin ilman minkäänlaista kiirettä avaa silmiä. Ja omaan tahtiin ilman minkäänlaista kiirettä. Palaa tähän meidän todellisuuteen. Tällainen pieni harjoitus, aivan pieni vilkaisu siihen, mitä kehollisuus ja tantriset harjoitukset voi tarjota. Ja mä kannustan sua lisäämään tämänlaisen harjoituksen sun päivittäiseen rutiiniin, jotta sä voit alkaa syventää yhteyttä sun omaan kehoon, sun omaan nautintoon. Alkaa syvemmin kuuntelemaan sitä, että mitä sun keho kaipaa, mitä sä kaipaat, mitä sä tarvit. Ja sensuaalisuuteen sä voit havahtua ihan koska tahansa. Sä voit tuntea, kuinka paidan hiha hyväilee käsivartta tai tuuli heiluttaa hiuksia ja kutittelee samalla niskaa. Sä voit havahtua siihen, miten hyvältä tuntuu ottaa kesken päivää pitkä, syvä sisäänhengitys, kun sä oot keskittynyt johonkin ja ehkä unohtanut hengittää. Mä haastan sut tästä eteenpäin huomaamaan mikronautintoja, tämän kaltaisia minimaalisia pieniä mikronautintoja. Ja käyttämään kaikkia aisteja niiden huomaamiseen. Puhun hieman tässä tantrasta. Sitä on todella vaikeaa laittaa näin lyhyen pieneen pätkään. Tantra, mitä se oikeastaan on? Se on henkinen filosofia, joka syleilee elämän ihan kaikkia puolia. Elikkä jos mietitään useita henkisiä polkuja tai ihan vaikka esimerkiksi uskontoja, niin todella monessa on sellainen, että tavoitteena on ikään kuin päästä jollekin korkeammalle tasolle, jollekin korkeammalle henkiselle tasolle. Mutta tantra on filosofia, joka syleilee koko elämää ja syleilee tätä maailmaa tässä ja nyt. Ja syleilee tätä kehoa ja elämää tässä kehossa. Elikkä tantrasta on monenlaisia käsityksiä, etenkin nykyaikana. Ja jos puhutaan esimerkiksi neotantrasta, niin silloin on kyse jostakin, joka käsittelee lähinnä seksuaalista nautintoa ja sen lisäämistä. Ja se, mitä mä oon opiskellut, pohjautuu non-dualistiseen tantraan, joka on siis lähtöisin Intiasta, tuhansia vuosia vanha traditio. Ja avainasioita on yhteys. Yhteys maailmaan, yhteys kehoon ja yhtenäisyys. Kehon, mielen, sielun, kaiken ja kaikkien yhtenäisyys. Ja se tarkoittaa myös sitä, että esimerkiksi Jumala tai miksi ikinä kukin haluaa sitä kutsua, Jumala, universumi, korkeampi tietoisuus, niin se ei ole millään lailla erillinen meistä. Elikkä me kaikki ollaan se pyhyys. Se asuu kaikessa ja kaikissa. Elikkä me ollaan ikään kuin pieniä palasia universumista, yhdestä kokonaisuudesta. Ja meidän kautta se universumi ikään kuin kokee itseään erilaisista näkökulmista. Ja se on mun mielestä aika ihana ajatus. Ja tämän filosofian mukaan kaikki universumissa koostuu kahdesta polariteettienergiasta. Shaktista ja Shivasta. Feminiinistä ja maskuliinista. Eli Shakti on feminiini puoli ja Shiva on se maskuliinipuoli.
yhden tarinan mukaan, yhden myytin tarinan mukaan alussa oli vain yksi kokonaisuus, mutta tämä yksi kyllästyi olemaan yksi ja se jakautui kahtia. Näin syntyi Shiva ja Shakti, maskuliini ja feminiini. Mutta nämä kaksi puoliskoa, ne ei halunnutkaan olla erossa. Ja ne kaipasivat toisiaan niin paljon ja rakastivat toisiaan niin paljon, että ne palas yhteen. Ja tämän tarinan mukaan he rakastelivat ja sen seurauksena syntyi universumi ja kaikki, mitä tässä maailmassa on. Ja feminiinienergia on kaikki, mitä on olemassa. Se on meidän keho, se on luonto, se on tunne ja se on voima. Kun taas maskuliini sanotaan olevan se tietoisuus, mieli ja kannatteleva, ikään kuin se kannatteleva energia. Ja feminiini on spiraalimainen ja syklinen ja virtaava ja maskuliini on selkeä ja lineaarinen. Ja tantran ja tantristen harjoitusten avulla me voidaan päästä todella syvälle kehoon, ei vain fyysiseen kehoon, mutta myös meidän energiakehoon, meidän tunnekehoon. Filosofian mukaan meillä on 5 eri kehoa. Energia, ja meidän fyysinen keho, energiakeho, tunnekeho. Montako siinä oli? Ja sitten fyysinen, energiakeho, tunnekeho. Sitten on meidän älyllinen keho, eli tieto, mielitietoisuus. Ja sitten on autuas keho, ikään kuin kun me ollaan eheytetty kaikki nämä muut kerrokset, alkaen fyysisestä meidän mieleen, niin sitten me voidaan ikään kuin saavuttaa se autuus. Mutta sehän ei tarkoita sitä, että mitään ikävää ei koskaan enää tapahdu tai että meillä ei koskaan olisi enää kielteisiä tunteita, vaan se tarkoittaa sitä, että me voidaan olla niiden kanssa ja kokea ne. Elikkä se auttaa meitä olemaan meidän kehossa ja sanomaan kyllä elämälle. Se auttaa meitä kokemaan nautintoa ja sensuaalisuutta ja eheyttä ja yhteyttä ja kokemaan pyhyyttä meidän omassa kehossa ja meidän omassa elämässä. Mutta se auttaa myös siihen, että me voidaan olla kielteisten asioiden kanssa. Me voidaan myös toivottaa ne sellaiset epämiellyttävät tunteet. Me voidaan toivottaa ne tervetulleeksi. Me ei tarvitse enää paeta. Ja me voidaan harjoitusten avulla liikuttaa tunneenergiaa hyvin tehokkaasti. Mun mielestä tämä on polku tosi voimakkaaseen voimaantumiseen, vahvaan voimaantumiseen. Se, että kun me ollaan todella juurtuneita meidän kehoon ja me osataan käsitellä meidän omia tunteita ja energioita, me päästään käsiksi semmoiseen lähteeseen, jossa asuu meidän itsevarmuus ja itseilmaisu ja luovuus ja voimaantuminen ja mielenrauha, sanoisin. Ja otetaan tähän vielä tämmönen pieni kehotietoisuus. Eli mä kutsun sut taas sulkemaan sun silmät ihan pieneksi hetkeksi. Ja aisti sun kehoa. Etsi sieltä joku tunne, joku sensaatio, joka ei ole sun mielestä miellyttävä. Semmoinen asia, jonka sä mieluummin toivoisit pois, semmoinen tunne. Se voi olla emotionaalinen. Tai sitten se voi olla joku fyysinen kireys tai vaikka ihan kipu. Tuo sun kaikki huomio siihen. Ja muista hengittää. Kohdista sun koko tietoisuus tähän aistimukseen. Ja sano sille,
että olet tervetullut tänne. Miltä tuntuu, jos sä sanot sille, että sä oot tervetullut tänne? Ja sä lopetat taistelun sitä vastaan. Sä hengität sisään, lähetä sun hengitys sitä aistimusta kohti ja sä hengität ulos, niin päästä irti kaikesta vastustelusta. Jos susta tuntuu hyvältä, niin sä voit lisätä ääntä sun uloshengitykseen. Se voi olla pieni huokaus. Se voi olla hyminää tai muminaa tai vaikerrusta. Ehkä tänään tai ehkä tulevaisuudessa se on jopa huuto. Mikä tuntuu tähän hetkeen sopivalta? Vielä muutaman hengityksen ajan hengität sisään, lähetä hengitys energiasta aistimusta kohti. Ja ulos hengityksellä päästä ääni ja päästä irti vastustelusta. Ja seuraavaksi etsi sun kehosta joku kohta, joka tuntuu hyvältä. Jos sun on vaikea löytää semmoista kohtaa, niin sä voit vaikka hipsutella tai hyväillä jotain sun kehon osaa ja keskittää sun tietoisuuden siihen. Yhtä voimakkaasti kuin äsken. Keskitä sun kaikki aistimukset siihen hyvään tuntemukseen. Sano sillekin, että olet tervetullut tänne. Ja hengitä. Ja tunne täysillä. Tunne täysillä tämä aistimus. Sisäänhengitys jälleen kerran lähettää energian tätä aistimusta kohti. Sä voit ikään kuin sallia sen kasvaa joka sisäänhengityksellä. Uloshengityksellä sä voit päästää pieniä huokauksia, pientä hyminää. Oo hetki tässä ja aisti. Jälleen kerran, kun sä oot valmis, niin availe silmiä. Tai sit sä voit jäädä tähän. Ja kuunnella vaan. Silmät kiinni, jos se tuntuu hyvältä. Mä oon keskustellut tänään siitä, miten kehollisuus ja feminiinienergia ja tantra ja sensuaalisuus, millä lailla ne voi vaikuttaa elämään, mitä ne voi tuoda sun elämään. Mahdollisesti lisää itsetuntemusta ja nautintoa ja tunteiden käsittelykykyä ja yhteyttä itseen ja voimaantumista. Ja ehkä mietit, että miten sä voit jatkaa tästä eteenpäin. Ensinnäkin mä kannustan sua
näihin harjoituksiin, mitä tänään ollaan tehty. Käytä niihin joka päivä edes pieni hetki. Ne on helppoja harjoituksia, sä et välttämättä tarvii niihin edes ohjausta. Se auttaa sua tulemaan läsnä olevaksi sun kehoon. Ja myös mun ryhmävalmennus, jonka nimi on Radiance, astuu esiin tässä vaiheessa, koska tämä valmennus tarjoaa sulle yli 2 kuukauden matkan syvälle näihin aiheisiin. Eli me käsitellään feminiinienergiaa ja kaikkia sen ilmaisumuotoja ja puolia. Myös sitä pimeämpää puolta. Feminiinienergian ilmaisua, kehollisuutta. Tehdään varjotyöskentelyä ja katsotaan sekä niitä ihania asioita, että niitä hankalampia asioita. Mahdollisesti sun synkkiä puolia. Me käsitellään todella paljon lantiossa asuvaa energiaa harjoitusten avulla. Feminiinienergian kehollistamista. Ja sitä, että me työskennellään sensuaalisuuden ja nautinnon herättämiseksi. Kaiken tämän elämän keskellä, missä me kaikki eletään koko ajan, on mahdollista oppia nauttimaan yksinkertaisesti. Meillä on myös 2 aivan mahtavaa vierasohjaajaa. Saattaa olla tuttuja tai sitten ei. Eli Femme-portaalin Sandra tulee puhumaan sielukkaasta seksuaalisuudesta ja Siskojen salaseuran Elsi Valeriana ohjaa meille ihanan pitkän kehollisen harjoituksen, jossa tutkitaan feminiinin liikettä. Ja tulee myös paljon harjoituksia ja ennalta nauhoitettua materiaalia saatavilla. Mulla on lahjaksi webinaarin osallistujille alennuskoodi, joka on ihanaa 23. Mä laitan sen vielä tänne ryhmään. Ja ovet on auki tähän valmennukseen 1 viikon ajan, eli ensi viikon tiistaihin saakka. Ja jos sulla on mistä tahansa mitään kysymyksiä, sä voit ottaa muhun yhteyttä suoraan Instagramissa Keveyden tila tai sähköpostilla. Mä laitan sen myös tänne FB-ryhmään. Ja tänään tässä me ollaan vähän kurkattu pinnan alle kehollisuudessa ja feminiinissä. Ja toivon, että sait tänään tästä jotain vietäväksesi mukaan. Ja muistutan myös, että tämä on vasta hyvin pieni alku. Ja meissä on kaikissa aina valtava potentiaali kasvuun ja muutokseen ja syvään yhteyteen itsen ja kehon kanssa. Ja me ei vaan aina välttämättä muisteta sitä elämän ja kaiken keskellä. Mutta meissä jokaisessa sinussa on valtava potentiaali. Ja mä kannustan teitä tutkimaan näitä aiheita ja integroimaan tämän päivän harjoitukset päivittäiseen elämään. Mä haluan osoittaa kiitollisuutta siihen, että sä oot osallistunut tähän webinaariin tänään. Ja kiitollisuutta kärsivällisyydestä, kun mä olen taistellut tekniikan kanssa. Ja se, että sä oot täällä tänään osoittaa sitoutumista sun omaan itseen ja sitä, että sä oot antanut itsellesi jotain, joten kiitä myös itseäsi. Sen lisäksi, että mä kiitän sua, niin kiitä itseäsi siitä, että sä oot tullut tänään tänne. Ja muistutan myös vielä, että kaikki mitä ollaan tänään nopeasti, lyhyesti käsitelty, ne ei ole pelkkiä konsepteja, vaan ne on oikeasti portaaleja paljon tyydyttävämpään elämään. Eli tutki näitä aiheita lisää. Joko itsenäisesti. Löytyy hyvin, hyvin paljon materiaaleja ja upeita ihmisiä, jotka tekee somesisältöä ja postauksia. Eli tutki aiheita lisää. Joko itsenäisesti tai sitten hyppää mukaan
mun tulevan valmennuksen, joka alkaa ensi viikolla. Ja siellä on henkilökohtainen tuki ja ohjaus ja ammattitaitoiset valmentajat sua tukemassa. Vielä yksi muistutus, eli sano kyllä jokaiselle hetkelle, maistele ja tunne ja haistele ja kuuntele ja hengitä ja nauti itsestäsi. Kiitos vielä kerran. Mä toivotan teille kaikille kaunista iltaa, upeaa tulevaa viikkoa ja olkoon se teille täynnä nautintoa ja yhteyttä ja ihanuutta. Ja toivon, että saan nämä webinaarit osaan tallentaa tänne. Kiitos. Toivottavasti näemme vielä.